No niin, siinä se olisi Icomin uusi IC7300 MK2. Tehdään tämmönen unboxaus. Katsotaan mitä tällä laatikossa on. Kansi. Toinen kansi. Manuaaleja on vanhan puhelinluettelollisen verran. Sitten siinä. Sieltä löytyy liittimiä. Sulakkeita. Mikrofoni. HM219. Sitten on powerikaapeli. Joo. Ja se oli sitten siinä. Kiitoksia katselemisesta. Ei nyt sentään. Katsotaan vielä mitä täältä löytyy. Se on pahvia. On pahvia. Noniin. Sieltä. Hetkinen Vefo on tuossa ainakin noin. Sieltä se taitaa löytyäkin. Noniin. Siinähän se on. Sieltä löytyy nyt verkkoliitäntä ja joo. Semmoinen.